siellä ja minkälainen fiilis oli juosta tänään tuolla Himoksen yöpoluilla? Ihan kiva. Jotenkin aukaista paikkoja. Oliko teille semmoinen jäsenten välinen tässä kisa ja mihin se sitten ratkaisi tuo, että kumpi sieltä ensimmäisenä tuli? Ei ole jäsenten välinen kisa, meitä on monta osanottajaa täällä vähän eri sarjoissakin, mutta kaikki tehtiin omaa kummalle. Hyvät polut, tosi hyvät reitit. Olitteko täällä enemmän juokseen tosi tosissaan vai oikeasti nauttimassa, että saa juosta lumipalulle ja pimeässä? Mikä oli se pääjuttu tässä, että oliko se itsensä kiusaaminen vai se nauttiminen näistä olosuhteista, mitä täällä on tarjolla? Se on sekä että, ja nyt me odotetaan se poreamme ja ehkä ajo eteenpäin. Oletteko vielä huomenna mukana vai oliko se vaan tämä yöpolku tänä vuonna? Tämän päivän rutistus oli tämä vaan. No niin, kiitoksia. Ei muuta kuin palautumaan sinne Poreaan.